näissä teollisissa ympyröissä ihmiset tottuivat siihen, että teollisuus on ja pysyy. Työpaikat siirtyivät isiltä pojille. Ja työpaikat tarjosivat myöskin sen sosiaalisen turvan ja ympäristön, johon ihmiset sijoittuivat. Nyt ei näin ole. Teollisuus pakenee Aasiaan, Afrikkaan, Etelä-Amerikkaan, kauas pois Suomesta. Mutta me tarvitsemme teollisia työpaikkoja. Suomi tarvitsee vientiä. Siksi meidän on taisteltava sen puolesta, että suomalaiset teolliset työpaikat ovat edelleen tulevaisuudessa olemassa. Me tarvitsemme tuotekehittelyä, me tarvitsemme vahvaa panostusta teollisuuden kivijalkoihin, muun muassa energiateollisuuteen.